Hyvä vaan kaikille. Tämä on meidän ensimmäinen YouTube-video. Kyllä. Ja joo, me kerrotaan 10 asiaa itsestämme, juu. Ja joo, ensimmäinen on, että lempieläin. 1, 2, 3, Marsu. Koira. Lempiväri. 1, 2, 3, sininen. Lempiruokaa. 1, 2, 3, sushi. Lihapulle. 4 on missä asutaan. 1, 2, 3, Hyvinkää. Joo. Tilaaja meillä on tällä hetkellä, kun me kuvataan tätä videoa. NYT 20. Joo. Okei. 5 lempielokuva. 1, 2, 3, Harry Potter. Ja Viisasten kivi. Ja Viisasten kivi. Lempi YouTubettaja. 1, 2, 3, Lakko. Random asia itsestään. 1, 2, 3, Marsut on kivoja. Mulla on silmälasit, mutta mä en oo nörtti. Miksi aloitettiin YouTube? No mä kerron kummankin puolesta. Elikkä se on vaan sellainen päähäpistö, joka tuli meille ja me haluttiin vaan niin aloittaa. Eka video tuli vähän inspiroimaan meitä kumpaakin, että uisteleva ES. Me saatiin sit kunnon naurut, mutta joo. Sen takia se on vaan hauska. Jep. Mitä tehdään tässä videossa? No alunperinhän tää ajatus oli, että oltais pelattu jotain peliä, esim. Robloxia, mutta sitten me vaihdettiinkin ja nyt me ollaan ulkona kävelemässä. Miten me halutaan sanoa eniten katsojille? 1, 2, 3. Hyvää joulua. Ja onnellista uutta vuotta. Plus muistakaa tilata kanava ja pistää ilmoitukset päälle, niin te auttaisitte mua. Mutta tää olisi video tästä erää niinku loppumaisillaan. Meillä ei ole mitään asiaa enää, joten moikka ja ensi kertaa! Tykkää tästä videosta! Ja muista tilata kanava tuolta alhaalta. Kiitos!